Nyt se olisi lähtenyt. Kumpi moodi? Joo, mutta kun mä haluan katsoa kumpi moodi mulla on päällä nyt. Mulla on se niinku position holdi päällä. Nyt niin ei pitäisi karvata vasemmalle eikä oikealle. Ota se pois. Aha. Sehän lensi. Otetaan pois ja katsotaan mitä se on. Vaikka sitä position holdia ei kannata pitää päällä, kun se on maasta, koska... No, mä otin sen position holdin niin pois päältä. Et se kannata laittaa päälle vasta kun se lentää.